kohta saada tämän ottelun käyntiin. Sieltä Jason Nikkelin laittaa pallon peliin. Nuorta Tammilehto tosiaan topparin tontilla jälleen kerran. Tee Saarinen myöskin numerolla 25 tänään vakuuttavasti pelannut. Niskajärvi jatkuvasti antaa ohjeita siellä omalle pelaajistolle ja muutenkin ollut kyllä monessa mukana tässä. Pallon kanssa lähtee itse kokeilemaan. Penni kuitenkin pääsee eteen. Nyt on hyvä paikka, herra jestas käy lähellä. Niskajärvi edelleen pallossa. Laittaa sinne laidalle. Tiputus Matilainen. Vahti on kyllä tänään hyvin puolustanut. Ilari Mettälä. Hyvä suunnan muutos. Kise laittaa pikkusveti kouluun. Onko Huukolla paikka? Huuko laittaa sen sinne! Huuko laittaa sen sinne! Tämä ottelu on 0-1 ja Huuko tekee sen, mitä Sakari Haikonen lupaa. Eli Huuko tekee ottelun avas maan. Kyllä Sakari Haikonen on aikamoinen selvännäkijä. En tiedä, jotain auraa siinäkin jätkässä on, mutta hienosti taisteltu. Semmoinen oikeasti ensimmäinen vaarallinen paikka. Hugo vastaan Sutela. Hugo sukitetaan aika ikävän näköisesti Jussila tässä rikkoena. Menossa boksiin. Dunku nostaa kättä pystyyn, keskitys lähtee. Peninkankaan päätä haetaan, sinne löytyy ja lopulta lähellä käy, mutta ei mene maaliin asti. Anteeksi, Kuosmanen. Pallon käteen. Nopea avaus, Severino keskellä. Taidakas chippi, Ilari Mettälä on läpi ajossa, lähteekö itse kokeilemaan? Siellä Ilari Mettälä laittaako pallon maaliin ja hän tekee sen! Ilari Mettälä tekee sen, 0-2 tilanne ja upea viimeistely. Näytti hetken vaikealta, mutta Kuosmanen ajaa itsensä tilanteesta ulos ja Ilari Mettälä pystyy laittamaan pallon käytännössä tyhjään nuotta. Tärkeä maali, tärkeä maali. Erittäin väkivahvoa. Sieltä lähtee Kiskisen jalka. Nyt tullaan Severiniolle laittaa pystyyn. Pousi vastassa, Severinio ajaa boksiin. Taidokkaasti pelaa Severinio, hyvä laukaus, mutta tämän torjun nätisti Kuosmanen. Mauro jatkaa itse. Nälkää on tehdä se 3-0 maali. Kise kokeilee Nuoliaisen. Dunkulta puolenvaihto on vaikea, mutta lopulta Matti Ruut pääsee tähän. Ilari Mettälä, Severinio edelleen pallossa ja tekee kyllä muuten upean kaapin. Vettä korvasta. Kiskis, älä lähde sinne ja peli on 0-3. No Mauro Severinio, kyllä siellä aika paljon paitsiota huudeltiin, mutta Sutela, Rannisto, kivasti ottaa rinnalla alas. Chippi eteenpäin, Hugo vastaa Marski, Hugo edelleen taidokkaasti pitää itse. Hugo boksissa, hänelle huudetaan, että taustalla on Kise ja sieltäkö tekee Kiskinen tämän! Tämä ottelu on 0-4, mikä keskitys ja mikä upea viimeistely! Jos ei aikaisemmin, niin viimeistään nyt kyllä katkee kyllä selkäranka kurvivauhdilla. Ainakin kenttäpelaaja. Nyt on kylmää kyytiä ja todella hieno maali. Oli kyllä jerkuu tossa puskossa. Tämä ottelu päättyy. Killa FC voittaa tämän upean illan 0-4 vierasvoitolla ja Kurvin vauhdilta todella hyvä taistelu kaiken kaikkiaan, mutta valitettavasti heidän kannalta se ei riitä. Killa FC ottaa se 3 pistettä tästä ottelusta ja